kan nu menes. Ja. Kyllä. Tai ei. Seuraava yritys. Ja tällä kertaa mulle tuota... Niinku, joo, kyllä mä saan ton... ihmeen OP-muodon. Taas tosta noin zombit. Aikis. Mun ei pitänyt käyttää potion, mutta käytin kumminkin. No joo. Taas tosta noin sitten aiankin taas. Eikä tosiaan se on vaan todella iso shieldi. Tuo aiankin. Noin. Sitten otetaan goalit. Aiankin. Noin. Eli nyt me on mennyt vaan muutaan potioni vasta. Ah, kaksi kumpaakin. Täytyy katsoa, että jos toi loppuisi, olisiko vasta toi sähkö.
Joo. Otetaan vaan rauhallisesti tää bossi nyt. Tätä ei saa spämmättyä alas, niin olisi kyllä. Joo, kun se iskee tuon ylhäältä alaspäin isku, niin se ei silloin iske. Eikä toi sähköjuttu tekee se, että mä en tee sen damage silloin, kun mä hakka, jos mä hakkaan sitä nyt. Ja sitten kun se iskee. Ei tuon. Vaan tuon. Ei. Vaan tuon, niin iskun. Niin sitten. Au. Noin, se meni harvinaisen hyvin. Se ei mennyt niin kuin suunniteltiin, eli mä löin väärällä. No nyt se sai heitettyä se. Ei pitänyt tossa välissä vielä löydä nytten. Tällä kertaa ei feilata. Noin, yes. Siinä on aika iso avain. Spacebar asset. Jees, ja jotakin pelin antamia lahjoja minulle. Joo, toi aikis on oikeastaan ihan hyödyllinen, niin... Tässä täältäkin. Okay. Mitäs tollai? Mä en oo edes ottanut Frenchyt. Mä en oo ottanut tää pääskeliä tässä puussa näköjään. Ok, kiva. Kiva, kiva. Se nyt on huomata. Että mulla ei yhtä mun pääskilleistä niin käytössä. Yes, elikkä. I have the key, Crowfather. Then at last you may enter the Well of Souls. But once undertaken, there is no returning on this path. I've come this far, Crowfather. I'm not turning back. Then be warned, Rider of Death. A dark presence guards the well, and the seeds of corruption writhe within. The well is corrupted. Yeah. But not the nameless kind who have faced thus far. No. Corruption has chosen a champion, a voice to sound its clarion call. Then I will see this finished, here and now. Remember what you have learned, Ryder.
Corruption is the end of all things. Even death. Tree, the keys, the well. Why do I get the sense you are testing me? You test yourself, old friend. For what you've done. For what you had to do. And now you face the ultimate test. Will you bring death or give life? Jees. Eli mitä me löydetään täältä? Pitkä tunneli. The Well of Souls. Niin ihan kivan näköinen paikka. Have you ever wondered death while you are untouched? While those around you wither and rot in the grip of corruption. Could it be that you are already blackened by the sin of betrayal? How can you defeat that which seethes in your own heart? You cannot stop me without forever damning your soul! Yeah. Avatar of Chaos. Minä en tota pitänyt tehdä kuin toi. En mä kyllä totakaan pitänyt käyttää, mutta käyttää aikas, mutta joo. Au. Uusi yritys. Jees, eli otettiin aika nopeasti turpaa siltä. Eli mä veikkaan, että potionit vois auttaa asiaa. Vähän, ehkä. Kivasti. Muutama sillä. Pystyks mä fast travelaan tonne? Tälleen. Viekö tää mut lähellekään vai viekö mut tähän samaan paikkaan, missä mä nyt on? Hetkinen. Kauppias on tuolla vai? Olen eksyksissä juutuilun kauppassa. Elikkä. Vedetään tätä kaveria turpaan. Sitten mä menen niittelyni keittää kahvit. Se on semmonen sopiva pläni. Noin. Sitten palataan takaisin. Ja koetaan uudestaan tällä kertaa kunnon työkaluilla. Lipotioneella. Nyt otetaan heti aikis alku. Ja sitten koulut. Joo, tähän näytti toimimaan toi kompo ihan hyvin. Eli ensin vaan koulut. Mun kärki on aikis.
How? Hui. Toi sattu. Ainakin vähän. Jos ei paljon, niin ainakin vähän. Oot siellä kuule ruma. Kuka rumautus, kuka? No siinä olit rumautus. Pls. Wow, mitä tapahtuu? Mä voin lentää laidan yli. Tämäpä mukava. Mukava yllätys. Eat them goals. Eat them aikes. Eat them murder. Ja mitäs nyt sit tapahtuu? Ja. Sitä tää aikis ja koetaan saada mulle täys prätti. Päästäkö mut pois? Ootko niin kiltti? Au. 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 Vieläkö? Au. Elikkä nyt tän otetaan frenzy. Kiva vauhtia tuo tuota pau vrätti. Ja oliks tää fight tässä? Eikä tää on loppunut vielä. Meinaan sitten on pakko sen tulee aika paljon helpompi viimeinen postifight kuin toiseksi viimeinen. Sieltä blokattu ja sitten sitä katkaistiin pää. Ei katkaistukaan käsi. Absalom, stop the corruption. I stand at last at the Well of Souls, with no idea what I must do next. It is quite simple, and yet most difficult. I'm in no humor for riddles, Crowfather. You may tap the power of the well to return the kingdom of man, or you may resurrect the Nephilim. But know that choosing one will forever doom the other. My brother War. I would protect him above all. To return man to the earth will require a sacrifice. Humanity will be sown, but death's journey was not ended.
on the shattered Earth, his brother War had slain the Destroyer. You will be hunted. The White City for certain. The Council, and there will be others. You would wage this war alone? No. Not alone. War had broken the Seventh Seal, summoning the Horsemen of the Apocalypse. And the number of the Riders shall ever be 4. Thank you.
You are alone, Lilith. Where are my Nephilim? My prince, I... The End War is upon us. Yet instead of the army you promised me, death has returned man to the balance. I await your punishment. This time, Lilith, you will get no pleasure from it.